Morjesta ja tervetuloa takaisin Päijänteelle saunalauttarakennuksen pariin. Tässä jaksossa jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Nyt kun tuo eristyshomma saatiin valmiiksi, niin päästään seuraavaksi ainakin omasta mielestä oikein mielekkääseen hommaan, eli saunan panelointiin. Saatu sauna paneloitua ja tältä se nyt sitten näyttää. Me valittiin tähän 120 milliä leveä paneeli ja sillä tämmöisen pienen tilan paneloi kyllä tosi joutuisasti. Tää on niin sanottua talouslaadun paneelia, eli se tarkoittaa sitä, että siinä on enemmän oksia, voi olla oksareikiä, voi olla pihkataskuja ja se tarkoittaa taas sitä, että leikata se joutuu vähän valikoimaan ja leikkaa huonot kohdat pois. Mutta kyllä omasta mielestä ainakin hintalaatuisuhde on siinä hyvin kohdallaan. Toinen syy, miksi talouslaadun paneeli sopii tähän oikein hyvin on se, että me käsitellään meidän saunan seinät mustalla saunasuojalla. Ja musta väri antaa tosi paljon anteeksi noita paneelin puutteita. Eli seuraavaksi on vuorossa tässä saunan paneelien käsittely ja sehän tapahtuu tosi joutuisasti pensselillä tällä tavalla. Noin. No siinä ei kauan mennyt, kun Mari sen tuossa saunasuojalla käsitteli. Ja tältä se näyttää ja kyllä meidän mielestä tuo tumma sävy sopii oikein hienosti saunaan. Se tuo muun muassa tuosta saunan luukusta näkyvän luonnollisen liekiväri hienosti esille. Nyt enää odotellaan ikkunoita, kun ne saapuu, ne asennetaan ja sen jälkeen on paras edessä, eli kiuka- ja piipuasennus ja sitten vielä lauteet. Ja sen jälkeen päästäänkin lämmittämään jo saunaa. Tekemisen ollaan päästy. Meillä on tämmönen 28x95 mm höylätty mänty, lattialankku, mökkilankku. Kaikki muuhan tässä melkein kuusta onkin, sisäverhospaneelit ja ulkopaneelit ja näin edespäin, mutta tää on nyt mäntyä. Ympäri pontuttu, helppo on tehdä jatkokset mihinkä tahansa, ei tarvi olla välttämättä juoksujen kohdalla. Ja niin kuin muistetaan aikaisemmista jaksoista, niin siellähän on nyt ne ylempi runko, eli kestopuu, kakkosnelonen noitten finfoomien alla. Ja tämän ylimmän 30mm Finform-kerroksen läpi porataan tai ruuvataan tietenkin rosteriruuveilla, koska se on kestopuuta, niin rosteriruuveilla kannattaa ruuvata lattialankut kiinni. Alkaa lattia olemaan valmiina. Ja niin kuin nähdään, siellä on jätetty rako sekä sivuseinille että päätyseinille seinä ja lattian väliin. Noin 10 mm rako ja se täytetään joustavalla uretaanilla. Ja sillä saadaan aikaan se, että tuo alaohjauspuu, joka on kestopuuta, se jää noin 15 mm tämän valmiin lattiapinnan alapuolelle. Ja kun se vielä eristetään tai tiivistetään uretaanilla, tähän tupaan sisäilmaa ei tule mistään kohtaa kestopuukosketuksiin. Eli täytetään se uretaanilla ja silloin meillä alkaa olla lattia viimeistelypinta on paljon valmis. Ensi lumi on ruvennut satamaan Päijänteelläkin. Sähköjohdotus on vedetty täällä uppoasennuksena osittain lattialla. Jo runkovaiheessa laitettiin noita suojaputkia. Tänne lisättiin myös yksi suojaputki sitten kaikuluotaimen anturille lähelle keulaa. Sitten täällä on 24 voltin ja 230 voltin kaapeleita. Ja ne on tietenkin irroteltu tuolla eristeen ulkopuolella menee, siellä ne ei mene eristeen sisällä. Suuri osa kaapeleista tulee tänne keittiön nurkkaukseen. Tähän alakaappiin on tarkoitus laittaa akut ja sitten sähkökeskukset sekä 24 voltin aurinkosähkö että sitten inverterin kautta 230 voltiset sähköjärjestelmät. Ja seiniä on uppoasennuksena laitettu kytkimiä ja pistorasioita varten koijerasiat. Kiva, että saadaan kaikki uppoasennuksena, ne ei näe kaapeleita missään näkyissä.
Seuraavana vuorossa on sitten sisäverhouspanelointi, ja tuolla ollaankin jo vähän aloitettu mallaamista tuonne kärkikolmioon. Nuo on sellaiset palat, mitkä joutuu leikkaamaan vähän tarkemmin, että saadaan siististi. Mutta kun nuo on tehty, niin sitten loppupanelointi onkin aika nopeata. Tuommoista valmiiksi valkolakattua 14x120 mm sisäverhouspaneelia on, eli se on valmis suora pinta. Ei tarvitse enää käsitellä sitten tässä vaiheessa. Eli ei muuta kuin aletaan laittaa paneeleita päin seiniä. Sisäpaneelointi alkaa olla nyt valmis. Enää puuttuu ikkunoiden asennuksen jälkeen ikkunalistat ja lattian vahauksen jälkeen lattialistat, mutta muuten seinät ja katto on paneeloitu ja tuo palkki on myös listoitettu. Oli kyllä mukava tehdä tätä paneelointia, kun paneelit oli päätypontattuja. Ne oli aika lyhyitä, 2,2 metriä, sai hyvin yksinkin tikkailla, ei tarvinnut mitään telineitä viritellä tänne. Ja ne oli suoria ja hyvälaatuisia. Ja niin kuin sanottu, niin nämä on valmiiksi valkolakattu. Joten näitä ei tarvitse enää käsitellä tässä seinässä ja katossa ollenkaan, että se on nyt näitä myöten valmis. Lattia me vielä käsitellään tuumemmalla öljyvahalla. Katsotaan siitä erillinen video sitten, mutta se on tässä vuoron seuraavaksi. Mutta tänään on luvattu iltapäivällä ikkunat saapuvaksi ja sen takia ajettiin jo tähän rantaan. Vähän tuulee siellä ja pikkusen luntakin tulee, mutta innolla odotetaan ikkunoita ja saadaan sitten tuokin työvaihe tehtyä. Ennen kuin ikkunat tulee, niin valmistellaan tänä iltapäivänä tuohon jo takan ja piipuasennusta. Siinä oli tämänkertainen saunalauttarakennusjakso. Kiitti kun katselit. Jos tykkäsit, laita peukkua tai jätä kommentti. Homma jatkuu seuraavalla videolla, joten pysy kanavalla. Siihen asti Päijänteen rannalta, morjens!